No niin, huomenna viimeinen runkosarjan kotiottelu. Useita ollaan kairattu ja toistaiseksi kotona ollaan pärjätty hyvin. Ja sitä olisi tarkoitus jatkaa huomenna. Onneksi ollaan playoff-paikka jo varmistettu, niin kotipelit sitä kautta jatkuu vielä, mutta Kavea vastaa huomenna. Siellä on vieraissa pelattiin ihan OK-peli ja nyt meillä on kaksi hyvää peliä alla. Ja oikeastaan se teema huomiselle on vain ja ainoastaan säilyttää se oma rytmi, mikä meillä on. Et jos me pystytään jatkaa sillä samalla tasolla ja vähillä virheillä, mitä pelattiin QRV vastaan ja Nurmi vastaan, niin mä uskon, että meillä ei ole mitään hätää. Että enemmänkin katseetaan siinä omassa pelissä ja nimenomaan sen tason ylläpitämisessä.